No niin, morjesta taas. Nyt alkaa taas uuden työkoneen teko tuohon pienkuormaajaan, mitä on miettinyt jo pitkä aikaa. Niittokone. Eli ollut mielessä sormenniittokone pitkä aikaa näihin tienvarsien niittämiseen. Ja nyt on aihio pihassa. Aros-merkkinen, tehty Ruotsissa. Ja alun perin kuulemma meille ostettu 60-luvulla kotipaikalle. Tää on aika vähällä käytöllä ollut tuolla kotona. Isä joskus joku vuosi sitten niitteli tienvarsia, mutta nykyisin sillä on semmonen lautaskone, niin se on sillä enemmän tehnyt. Niin tuntuu tämä joutavan nyt jatkojalostukseen. Tämmöstä on kahdellut vähän niin kuin mielessäni jo pitemmän aikaa, tämmöistä simppeliä, mikä olisi helppo muuttaa hydraulikäyttöiseksi. Ja tästä otettiin jo pois se, mikä tulee traktorin nostolaitteisiin, se lisärunko. Se oli loppukessa aika helppo irrotettava. Täällä päässä oli niin kuin tiukin liitos tavallaan, oli tämmönen useampa suuntaan käyvä nivel. Tuo pää roikkui tuolla ketjulla ja sitten oli vain tuo laukaisulaite enää kiinni. Ja nivelakseli. Ne kun otti irti, niin tää on mukavan tämmönen simppeli, missä on kaikki tärkeimmät toiminnot. Eli tähän olisi tarkoitus nyt laittaa hydraulimoottori kiinni pyörittämään aksellia suoraan. Kaikki muu jää niin kuin alkuperäiseksi. Ja tämähän kuljetusasento on kääntynyt niin kuin 90 astetta pystyyn. Se on edelleen toiminnassa. Mutta tälleen ala-asennossa niin siinä on tässä niin kuin kulmansäätötanko. Eli tällä niin kuin säädetään se, missä kulmassa tuo on tuo terä. Niin tämän tilalle, jos laittaisi hydraulisylinterin tähän kiinni, niin sitä saisi sitä kulmaa säädettyä sitten niin kuin ihan ajon aikana helposti raviojan ja muun mukaan. Ja tässä tämä mekanismi, mikä tekee tämän eestakaisin liikkeen, niin tämä antaa aika isonkin kulman niin kuin anteeksi, että se edelleen niin kuin toimii. Siinä on sen verran paljon niveliä tässä versiossa. Eli tämä on hyvin helposti minun mielestä muokattavissa tähän hydraulikäyttöön. Suurin työ, mikä tässä tietysti on se, niin pitää tehdä jonkunlainen kiinnike ja apurunko ehkä tuohon noille soviterauvoille. Tämä on 1,80 m on niin kuin tuo teräosa. Niin sitä tässä vähän niin kuin mietin, että se on muutamia aika kapoisiakin teitä tavallaan, niin että niiden niittäminen niin näin pitkällä terällä alkaa olla jo vähän haaste. Niin tuli mieleen, että työsovitteen ja apurungon tekisi tavallaan, siinä on sellainen liuku, vaikka manuaalinen liuku, jonkunlainen, niin tämän saisi niin kuin työntää niin kuin tuonne laittaan. Niin se sovitelevyn voisi säättää niin kuin vähän näin tänne keskemmälle, niin tuo ei olisi ihan niin kaukana koneesta tuo terä mahtuu nuo kappeimmat paikat. Ja sitten taas toisinpäin, jos on vähän pitempi, niin sen voisi liuuttaa niin kuin sen tuonnemmas, niin saisi vähän ulottuvuutta sitten lisää tuohon muutaman paikkaan. Ja hydraulimoottori mulla on, taisi olla 100 kuutiosenttinen tuo moottori, mikä tuli tuossa harjakonnessa. Niin silleen nyt ainakin ajattelin kokeilla aluksi ihan suoraan vaan tuon paikalle ja katsoa miten se jaksaa ja mikä on vauhti. Koneella nostin kärristä äsken pois. Aika tasapainossa se on tuosta keskeltä nostassa, mutta yksin kun nostin, niin se pikkusen, niin tälle yksin kun nostaa, niin se ei ihan niin kuin pikkusen oli painavampi tämä päin, niin piti laittaa lisää liimaa. Isän kanssa nostettiin kahdesta, niin tuntui, että tätä tarvitsisi pitää toista päätä, se on niin tasapainossa, mutta ei se ihan keskellä ollut, niin piti vähän kikkailla, että sai pois kärristä.
Jotenkin noihän se siihen pitäisi saada varmaan asemoittuun. En tiedä tuota korkeutta, miten se nyt olisi hyvä. Nyt tässä tasaisella niin olisi varmaan semmonen aika jees. Ylöspäin sitä aina sapi nostettu. Nyt on niinku aisat tukien varassa. Tosin nuokin tuet sapi kyllä pois, että jos sen haluaa oikeasti alaspäin tiputtaa. Niin. Ja nyt on niinku sillä tavalla, että mitähän tuosta renkkasta olisi. Reilu 5 senttiä renkkasta niinku ojaan päin niin on niinku ensimmäinen terä, että se niinku nyt on niinku mahdollisimman hyvä ulottuvuus tällä hetkellä. Tuon otin äsken irti, kun kävi tilat ahtaaksi tässä. Pitää tuossa nyt ruveta vähän suunnittelemaan tätä kiinnitystä tuohon koneeseen nyt ihan ensimmäisenä. Että mistä sen saisi kiinni. Täällä päässähän on tämä vanha kiinnitysrauta, niin tuohon saisi aika helpostikin. Tuo polihan on ollut vähän niin kuin semmoisen, oliko se ketjun varassa tyyli. Pitää katsoa mihin kohtaan se runkko laittaa kiinni. Saisi nyt ensimmäisenä niin kun tuon tuohon koneeseen kiinni, niin saisi vähän hahmoteltu ja pysyisi paikallaan. Ja sitten tuohon terän säättön haavelin sylinteriin. Sehän olisi kaikesta näppärin, jos sen sillä samalla sylinterillä saisi niin kuin pystyasentoon, kuljetusasentoon. Se olisi huippu hyvä. Ja sitten tuohon tietysti akselinpiehän vaan niin tuo moottori pyörittämään. Pitää ensimmäisenä ratkaista tuo kiinnike ja käydä vähän rauttaa ostamassa. Tuo runko hepattu. Tää sovittaa miten se tuonne istuu. Tuo nyt on tarkoituksella tullut niinku aika paljonkin epäkesko, että nyt siihen tulee tuonne niinku pieni säätö. Vähän nyt riippuu miten nuo kiinnikkeet laitan tuohon. Mutta noin niinku reilu puoli metriä, 70 senttiä, jotakin semmoista saattaa tulla. Ja aika kevyt rakenteinen tulee tästä nyt, koska eihän tää nyt ihan älyttömiä paina. Eikä tähän tule mitään voimia, kun tää on aina vaan ilmassa. Et ihan vaan suoraan noihin ohkaisiin kiinnikerauttoihin on nyt vedetty tuo. Ja sitten tulee tuosta niinku 60x60x5 nuo palkit. Ja sitten 70 vastausta tulee semmonen niinku, että se tulee semmonen käpälä tuohon ja alas ja luissuu sitten tuossa niinku kaverina. Nyt on hitsattu tuo perusrunko ja maalattu. Aika suora se vielä on. Sen verran pienestä osasta tullut tuo hitsi kiinni, että ei vääntänyt juurikaan. Ja tässä on sitten tästä 70. Olisi voinut melkein olla 4 seinämällä, että on vähän tämmönen niinku, nyt on aika paljon hiottu, niin se nyt rupeaa vaan niinku jo liikkumaan, mutta näitä kun miettii, että on niinku 4, niin äkkiä niinku kanittaa. Eli tämmöiset tulee sitten niinku tuonne ylös ja alas ja näiden väliin vaan pystyrauta ja 2 niinku irrallista pystyrauttaa tuohon mikä liikkuu sitten tossa. Ja niistä en ole vielä miettinyt, että miten ne kiinnitetään tuonne, mutta se askel kerrallaan. Täytyy nostaa tuonne koneeseen nyt ja ruveta tekemään tästä 60 sitä pystyrauttaa ja nuo hitsata sitten sinne. Ruveta sitten miettimään noita kiinnikkeitä tuohon runkoon. Nyt eka kiinnike on jo hitsattu. Vielä tosi roikkuu tuossa pinkkarin varassa, mutta vois laskea nyt tuosta kahta mitä tapahtuu. Siihen se jäi.
Eli tämä on siinä niin kuin alun perin tuossa alkuperäinen kiinnike, niin tämä nyt vaan irrotin ja siihen samaan tappiin nyt tein tuommoisen niin kuin 2 lattarauttaa. Tuohon niin nyt siinä on edelleen vielä niin kuin säätöjä. Niin kun miettii tuota toisen pään kiinnitystä, niin tähän antaa nyt periksi korkeussuunnassa nivellys ja sivusuunnassa myös. Mutta nyt se on jo kiinnitetty, että se ei pääse niin kuin liikkumaan syvyyssuunnassa eikä korkeussuunnassa. Näin päin liikkuu tietysti sitten vielä tuon koko tuon rungon kanssa. Tämä on nyt aika lailla täällä laajassa. Ei ole muutama sentti välivarraa enää tuossa että nyt kun katsoo, niin ensimmäinen terä on tuossa. Ja olisiko tuossa joku 30-40 senttiä eturenkkasta sisälle päin. Että jos miettii, että kone menisi tuolla, niin semmoinen vajaa 1,5 metriä nyt niin kun tulee ohi, että jos on joku ahtampi paikka. Kokonaislevettähän tästä tietysti ei pysty säätämään, että pitäisi olla tuommoinen se kuja, mistä sillä mennään joka tapauksessa, mutta tuopipahan pikkusen tämmöistä pelivarraa, jos on semmoinen paikka, että koneella on tietty ura, mistä ajaa, niin vähän saapi niinku. Mut joo, nyt pitäisi miettiä tämän puolen kiinnike, että minkälainen siihen tulisi. Nyt se on niinku maata vasten. Se, minkä tuo pää nyt tavallaan myös sitto, niin näin päin kallistuksen. Nyt kun katson, niin ihanhan tuo ei ole samassa linjassa tuon rauvan kanssa, mutta sillä ei ole periaatteessa mitään väliä, koska pyöräkuormalla se saa tätä kulmaa niin kuin säädettyä kyllä tosi helposti. Ja tänne päähän oikeastaan tätä pitää ottaa vähän nyt ulospäin, että tuo mahtuu tuon rauvan ohi tulemaan. Ja sitten sitten on ainakin korkeussuunta ja myös tietysti, että noin päin se ei. Nyt on niinku kiinnitys jollain lailla ainakin ratkaistu. Käyttäen näitä alkuperäisiä kiinnikkeitä, eli takapäässä on tuo nivelletty. Sitä käytin vielä äsken irti, että sain sen niinku vähän niinku suorempaa, se oli aika kallella, ei tullut ekalla kerralla katsottu, että sillä oli niin paljon tuolla väliä, niin piti näitä vähän niinku kompensoida sitten tuossa. Ja tämä kiinnike on tällä hetkellä aika simppeli, että ei ole edes hitsattu tuota, että se on vaan tuo läpi akseli sorvattu ja siellä on reiät ja rikat, että se on niinku tämmöinen ratkaisu tällä hetkellä. Tässä nyt haen vähän tätä kulmaa, että millä tämä niinku toimii. Tuossa on niinku alin tavallaan kulma, eli jos haluaa niinku ojan penkkaa esimerkiksi ajaa, niin tuon enempää ei kulmaa pysty, sitten ei toimi tämä mekaniikka enää. Se tuossa niinku just vielä liikkuu, ettei ota tuonne niinku alas kiinni tuo. Eli tätä jos vielä laskee, niin se tämä nousee ylemmässä ja ottaa kiinni tuohon. Tässä nyt miettii vaan se, että jos tähän sen sylinterin niinku halluisi, niin että miten se tähän nyt sitten laittaisi, että tästä niinku saisi niin kuin tavallaan sylinterillä säädettyyn tämän kuluman, terän kuluman ja samalla sylinterillä myös nostettu sen niin kuin kuljetusasento esimerkiksi. Traktorin perässä kun tämä on, niin sehän roikkuu niin kuin ketjun varassa vaan tässä. Ja se sama ketju, kun se lasket sen maata vasten, niin tavallaan antaa tuon terän olla sitten vapaana, jos on säädetty silleen. Se menee näiden juoksujen varassa melkein niin kuin maata vasten sitten, kun tämä on niin kuin peltokäytössä. Mutta nyt tämmöiseen tienvarsi raivakseen, niin ei välttämättä, niin kuin, en halua, että se menee niin kuin maata vasten, koska saattaa olla kiviä ja kaikkea. Että mieluummin sille, että se on niin kuin jonkun varassa, että se siellä sitten totta kai elää, mutta niin kuin, että se ei, että joku kumminkin tukisi sitä koko ajan. Että jos nostat niin kuin aisat ylös, niin se nousee se terä samassa kulmassa niin kuin saman tien sieltä pois. Tämmöinen pieni sylinteri olisi. En tiedä nyt ihan, että riittäisikö tässä voima, kun tämä on tosissaan aika pieni, että varsinkin kun se tulee nimenomaan vetävälle puolelle vielä se voima. Toisinpäin varmasti riittäisikin, mutta jos sen sylinterin johonkin tähän laittaisi niin kuin vetämään ja tuolta
kiinni ja jonnekin tänne vaakatasson se sylinteri, niin en tiedä ihan, että riittääkö tuo noin pieni. Tää vähän katsella, löytyisikö tuosta varastosta jotakin järkevämmän kokoista. Mutta vähän eten. Ja sitten tässä oli, kun tää on ollut niin pitkään tässä lattialla tää niittokone, niin ärsyttää pomppi yli. Ja tullut nyt ehkä vähän painettuunkin vähän semmoisella tukkaputkella meiningillä, että saisi tämän nyt konneeseen kiinni ja liikuteltavan muottoon. Niin nythän tuon niin kun pystyy jo käsin kääntämään pystyasentoon ja laittamaan sen alkuperäisen kiinnitysrauvan. Tämä vepii vähemmän jo tilaa täällä hallissa. Tää vähän katsoa, miten tää niin lähteekö tää konnesta irti. Kun tää nyt on vähän niin kuin ilmassa vai onnistuisiko jonkun puitten päälle sitten, niin kuin, että kaattuuko se siitä, että pitääkö tähän tehdä joku semmoinen säilytysjalka silloin, kun tämä niin laitettavan maata vasten, niin se pysyisi niin sen jalan varassa sitten pystyssä, niin pitää vähän katsoa, joutuuko semmoisen rakentamaan, mutta sitten voisi vaikka väliajalla, jos ei halua tätä tehdä, niin viedä tuonne ulos ja se pysyy siellä niin kuin pystyssä ja joku koneella tuossa sisällä. Niin on nyt semmoisessa vaiheessa, niin ollaan jo eteenpäin. Nyt on ollut kyllä jotenkin pakkopullaa tämän tekeminen. Ei oikein ole semmoista fiilistä ollut. Mutta on se nyt siinä niin kuin omalla painollaan teräkin vaaka-asennossa. Ei nyt oikein mitenkään niin kuin simppelisti hydraulista säätöä tähän jotenkin niin kuin keksinyt vielä. Niin nyt se on ihan tuolla alkuperäisellä vetorauvallaan, mikä meni tänne niin kuin alapuolelle kyllä, mutta nyt se on vaan niin kuin sidottu tuohon niin kuin hitsasin tuommoisen vaakapalkin, mikä sitoo nämä niin kuin yhteen, koska nämähän nyt pääsi molemmat tässä niin kuin heilumaan, niin ei sen sivut tässä siito ole kovin helppo, kun ne pääsee kanittamaan. Et tuo oli niin kuin tarkoitus alun perinkin laittaa ne yhteen, mutta tuli nyt tuossa samalla sitten, niin kuin, että tuohonhan sen sapi kiinni. Mutta siinä se nyt on niin kuin työkunnossa. Vähän ehkä voisi säättää tuota pienemmälle, niin sen saisi niin kuin ylemmäs. Tämähän on aika tämmöinen vempula. Mutta sehän toi itse terä jo jousta niin paljon, että yritin mitatakin että minkälainen veto tuohon tulee tuohon säätötangolle, kun tuo on aika vaikea niin kuin äkkiseltä niin kuin miettiä, kun ei tiedä paljon tämä painaa ja on niin pienet nuo momenttivarret tavallaan, niin siinä saattaa ihan jonkunmoinen veto olla tuossa. Nyt jäi nyt mittaamatta, kun ei se tuo puntari oikein mahtunut mihinkään. Mutta tosiaan ei nyt oikein semmoista jouhevaa tämä tekeminen ollut tässä, niin ajattelin, että nyt saisi vaan tuon terän niin kuin vaaka-asentoon pysymään. Niin voisi keskittyä seuraavaksi nyt tuohon niin kuin hydraulimoottorin kiinnilaittoon tuohon akselin päähän. Sen moottorin kun saisi sen letkut, niin sittenhän tätä niin kuin pääsisi testaamaan jo jollain tavalla, kun on tuo teräpyssy tuossa vaakatasossa. Ja tämmöisen tein pienen pikaisen tukirauvan. Tuo oikein millä tavalla niin kuin järkevästi tuntuu, että tuota ei saa niin kuin pysymään pystyssä. Niin tämä nyt työnnetään tuohon putkeen ja tulevan pultti päälle, että se niin kuin pysyy siinä vähän aikaa paikalla ja sitten voi niin kuin laskea sen alas, niin se tuo pitää sen niin kuin pystyssä. Tuonne päähän pitää joku puupalikka laittaa, se vähän se korkeus on epätasapainossa, mutta ainakin jollain tavalla pystyy jättämään niin kuin seisomaan tuonne ulos. Et vähän niin kuin edistystä, vaikka hidasta on ollutkin. Et nyt tässä toimii vielä tämä alkuperäinen pystytuki. Nyt on niin kuin kuljetusasennossa.
Ei vittu, ei lähde tänne nyt. Ei lähde tänne hommat, ei. Nyt pitäis laittaa toisen päivän tähän, että ei mahdu kun me heitsäsen tuon lisää raavaa tuohon. Ei niinku, ei mene. Ei mene. Se vittu nyt kääntyi tuonne suuntaan, kun se äsken väkäsi toisessa. Tuo puu on koki. Näin sen pitäisi jättää. Ei ole minun päivä kyllä tänne. No nyt ei hajonnut mikään. Melkein osui panemmalle, kun voi. Vähän tuli jälkeen vaan betonilattiin ja tuuri kävi. Olisi pitänyt lopettaa päivä jo aikaisemmin. Tuntuu siltä, että ei lähde. Silloin se ei lähde. Tuossa välillä tuntuu, että se niin väkisin haluaa vakauttua tuonne taakse. Tekisin toisen päin, niin lähti toisen. Mutta tälle puolelle kun saisi jonkun ettei tarvita puupalikoita laitella tuonne alas. Nyt kun se puupalikka osuukin vähän eri kohta, kun ei tuolta kopista näe, niin se vaikuttaa kumppasuutta, se haluaa vasta kallistua. Vaikka tämän sivulle periaatteessa voisi tehdä, että tämä on se, mikä ottaa kiinni sitten tuonne alas. Sehän mahtuu tuonne niin kuin sinällään kyllä menemään, kun se on sitten vaakatasossa tuolla, kun on käyttökunnossa, niin tämä sitten ihan toinen joku rauta tuosta tuonne, mikä niin kuin ottaisi, niin sitten se tämä pysyisi tasapainossa ja samassa korossa kuin tuo toinen puoli. Niin toisaalta tämä pitäisi tämän niin kuin nyt, ettei se kavu tuonne suuntaan, ja jos tuonne laittaa semmoisen uuden tuen, niin sitten tuo tavallaan pitää sitten, että se ei tuonne päin lähde. Tosiaan tuosta betonista lähti pikkuinen palaa pois, mutta taistelun jälkeen. Joo, pitää nyt kyllä lopettaa tältä päivältä, se on päivä täys. Tai jatko toisena päivänä. Nytpä se on moottorin sovituskin tässä jo menossa. Eli kävin tommosen hakemassa taas tuolta kyliltä ja tämä pumpun pää oli ihan oikein, eli 25 millinen kiilauralla. Tuo oli 22 millinen, mutta tässä on 30 akseli, niin se nyt sorvasin niin kuin 30 ja nyt siinä on niin kuin 8 millin läpipultti, kun tämän akselissa oli jo reikä valmiina. Niin tämä paketti on nyt niin kuin aika jees. Aika jees siinä, että nyt pitäisi vaan tehdä tähän semmonen niin kuin väliputki. Tämä ei mikään hirmu paksu tavaraa ole tämä rauta. Kestäisikö se sille, että tekisi tähän niin kuin laipan, vaikka vähän paksummasta tavarasta, vetäisi noilla pulteilla sen kiinni tuohon. Ja siinä olisi sitten vaikka, jos löytyisi sopivan millistä putkea. Mulla on tämmönen putkenpätkä, vaan tää on vähän niin kuin liian iso, mutta pikkusen pienempi. 80 sisähalka sieltä, niin tää mahtuisi niin kuin siellä suojassa sitten pyörimään. Ja tänne tehdä sitten kanssa laippa, mihin se tuo niin kuin saisi kiinni, niin sitten se voisi niin kuin täältä asentaa ja tuosta pultit kiinni. Tämähän menee mukavasti sinne sitten.
Tuo pitää nyt rakentaa. Sen jälkeen tää on niin kuin letkuja vaille käyttökunnossa. Niin letkut otan varmaan tuosta lumiaurasta nyt, kun ei siihen tarvitse 2 letkua, niin vaikka väliaikaisesti tai sitten aina vaihtelen kesät kautta talvet, kun ne on niin kuin toinen talvipeli ja toinen kesäkone, niin sinällään ei haittaa, kun sen kerran tai 2 kertaa vuoteen pitää vaihtaa. Pitää käydä tuolta paikalliselta metallifirmalta hakemassa aihioon vähän rautatavaraa ja tehdä tuo kiinnike, niin alkaa nimittäin heinät olla jo aika korkeana tuossa tien varressa, niin pitäisi päästä jo vähän niittohommiin. Nyt on jo tuolla laippa kiinni. Ja sitten tämmönen putkenpätkä. Noin ykkösti. Tää tuonne vaan hitsata tuo vähän kahta täpätä ja pyöritellä, että se ei ota se pultti kiinni tuonne. Ja tälle puolelle ajattelin vaan laittaa tuohon M12 set niinku pitkät muutterit, jatkomuutterit sisä kiinni ja tuolta sitten pultilla molemmin puolin. Eiköhän se siinä. Nythän meillä olisi niittokone-testiä vaille. Sen verran löysin letkuja ja liittimiä, että sain letkut laitettua ja sitä ennen hitsasin tuon moottorin kiinnikkeen. Eli tämmönen aika tyylikäs, mutta on ihan tukevan oloinen. Ensin hitsasin pöydällä niin nämä jatkomutterit tuohon, että tää on niin kohtuu suora, niin se on niin pistetty pohjat ja katsottu, että se on keskellä tätä moottorilinjaa. Ja sitten vaan työnsin tuohon niin paikalle ja kun sehän menee se kumi sinne, niin sehän niin keskittää jo suurimmaksi osaksi. Ja sitten hain vähän niin kuin näin, että olisi mahdollisimman keskellä ja täpät kiinni ja testasin sitten tuosta pyörittämällä, että niin kuin pyörii. Ja nythän tässä on seuraavana testi, että miten se oikeasti pyöriikö se, jaksaako se pyöri, miten toimii. Voitaisiin vähän testiajoa ottaa tuossa. Joo, laitetaan työasentoon tämä. Periaatteessa se tässäkin asennossa kyllä varmaan pyörisi, mutta letkut on nyt vähän tämmöiset ylipitkät, mutta kyllä ne tuossa mahu olemaan. Sille, että eivät nyt mene mihinkään väärään paikkaan. Joo, nythän se pitäisi lähteä periaatteessa. En tiedä kummin päin pyörii, mutta kai tää toimii niin kuin molemmin päin. Testatta, sitä sen näkyy. Tää on ihan pitkä tätä kopista. Ei tuo mikään hirmu vauhdikas on kyllä tuo. Nyt pyörii eri suuntaan. En tiedä miten leikkaa heinä. Ei oo mikään hirmu kova. Sen koneen heinu on kyllä hyvin. Olikohan tuo 100 tuo moottori, niin se mahtaa olla. Kyllä se leikkoo vaan kun hittaasti ajaa. Kyllähän se noita katkoo, just noita pieniä
pieniä puuntaimia, mikä vähän niinku on semmonen ärsyttävä. On se heti siistimpi tuo. Sinällään saisi olla vielä pienempi tuo moottori, jos siinä vaan niinku teho riittäisi sitten. Mulla on semmonen muistikuva, että tää olisi ollut 100, mutta tai 50. En ole varma, mutta jos se on 100, niin periaatteessa 50 voisi kokeilla. Jos sattuisi semmonen olemaan, mutta ei tietysti oo. Toinen mikä voisi olla, niin tuohon pitäisi saada vähän lisää hydrauliikkaa, vähän niin kuin enemmän tuottoa tuohon öljyyn. Ja mulla on siihen ehkä ratkaisu olemassa. Tai sanotaanko, että ratkaisu ei ole, mutta niin kuin se on työn alla. Tämmönen tuli tuosta torissa vasta, niin piti hakea. Ei ole mitään hajua, missä kunnossa se on. Sen verran kokeilin, että ei ole niin kuin täysin jumissa, että vähän niin kuin liikutin. En uskalla pyörittää, kun aika paskassa paikassa ollut ja mikä ei ole suojattu. Niin. Mutta tässä olisi niin kuin reilusti isompi ajopumppu, Linden-pumppu, 43 kuutioa versus nyt on paikalla 15, eli melkein 3 kertaa isompi. Ja sitten pari hammasrataspumppua. Ja tää vähän myös semmosena, että pääsisi eroon tuosta ketjukopasta tuolta, että saisi niinku suoraan moottorin perään paketin, niin olisi hyvä. Mutta tässä on semmoinen ongelma jo ennen purkamistakin, että tämä paketti pyörii niinku väärinpäin, mitä tuo minun moottori. Tämän periaatteessa ehkä pystyisi kääntämään tämän suunnan. Tämä on ollut alun perin niin kuin oikealle päin pyörivä, mikä tuossa olisi ollut sopiva, mutta siihen on niin kuin vaihdettu ilmeisesti jotta, että on niin kuin muutettu se vastapäin pyöriväksi. Eli se on tanssattu LR:n päälle. Mutta se on niin kuin, en tiedä mitä osia se vaatii muuta kuin sen jakolevyn, tai mikä levy se onkaan siellä mäntien alapuolella, ja tuo ensiopumpun kääntäminen ainakin. Mutta jos niillä kahdella esimerkiksi onnistuisi, niin tunnetus vielä kohtuu ok. Ja tähän sitten hommas vaikka yhden ihan uuden sopivan kokoisen pumpun, jota on niin kuin 70 senttiä nyt melkein tuolta. Niin tuosta pikkusen sais pois, jos niin kuin olisi vain yhdellä pumpulla, niin kuin nyttenkin, että siinä on sitten tämän tuotosta jaettu ohjaukselle ja työkoneelle. Tämä olisi sinällään hyvä, että tuo voisi olla koko ajan vain ohjaukselle ja tuo olisi niin muulle hydrauliikalle, mutta teet katsoa. Mutta tämä projekti on nyt saatu jo niin kuin toimintakuntoon. Tuo olisi kiva saada tuo kulumansäätö, mutta tuskin tälle kesälle tulee. Pitää nyt pari kertaa jo ainakin nuo tienvarret ja katsoa vähän miten se toimii. Ja tehdä sitten tarvittavia muutoksia, jos siltä tuntuu. Ja pitäisi nuo maalata vielä nuo parit rauvat, ettei ihan ruostu tässä, mutta päätetään nyt tämä video tähän. Tämä on ottanut aikaa varmaan niin kuin melkein vuoden siitä, kun me kävin tuon niin kuin Aihion hakemassa isän luonta viime kesänä. Tai syksyllä ehkä otin sen niin kuin kyyttiin ja nyt jo se on siinä niin kuin käyttökunnossa. Jes, eiku ensi kertaa. Moro. Tässä on vähän lisää ajopätkää. Kävin tuossa tienvarret niittämässä, niin on se vaan perhana hias jouttuna välillä puhistamaan sitä, kun se heinä niin kuin kaattuu siihen päälle ja pakkantuu, kun niin hitaasti pitää ajaa. Mut muuten niin kuin sai homman kyllä tehtyä. Loppu vielä pikku tilannepäivitys, eli huomasin, että eihän se mikään 100 ole tuo moottori, vaan tuo on 315. Eli tuo on niin kaikkein isoin, mitä tämän tyylistä ilmeisesti on. 100 pyörisi jo 3 kertaa nopeammin, niin se alkaisi olla jo semmoinen ehkä järkevä. En muista mistä sain niin päähän, että tuo olisi 100 vai oletinko mie. Mutta katsoa, jos jostain löytäisi sen, niin vaihtaisi.
kokeilisi miten se sitten toimii, mutta vauhtia pitää saada joka tapauksessa lisää. Ja äsken maalasin nuo loput osat ihan pensselillä vaan hammerilla tuosta päältä, että nyt ei niinku pahemmin ruostu, niin nyt se on niinku siltä osin valmis, että on jollain tavalla toimiva, mutta päivitetään. Jes, eiku moro.